Noin. Tallennus on aloitettu, eli tervetuloa lentopallon opintomatkan esitystilaisuuteen. Minä olen Vilanderin Markus, olin yksi jäsen, joka lähti matkaan mukaan, ja tuossa vieressä on sitten Mäki-Hannu Jukka-Vissi, eli Muumi. Kyllä vain. Joo, niin me ollaan koostettu sellainen niin kuin aika pitkäkin esitys. Ei ole järin tiivis, paljon asiaa, mutta ehkä enemmän semmoinen vähän niin kuin tässäkin ketkä siellä linjoilla on vähän toimintamallia, että me tullaan eka esittämään niin kuin nuo kaikki diat lävite ja kerrotaan niitä meidän omia havaintoja ja sitten vähän niin kuin työkaluja myöskin sitten suomalaisille lentopallolle ja jätetään sitten sinne niin kuin loppuosaan esitystä aikaa sitten sille keskustelulle ja kysymyksille, mitä sillä tulee. Niin lähdetään käymään asiaa sitä kautta lävite ja katsotaan sitten mitä juttelua siellä loppuosasta meille tulee. Mut näin. Eli no tässä ihan heti ensimmäisenä, ketä meillä on oikeastaan täällä matkassa tukemassa ollut, että siellä on niin kuin opinahjoista, niin Ounasvarran lukio, Lapin yliopisto tai Lapin yliopisto on ollut tukemassa. Sitten muita toimijoita, no Santasportti, Arvo, Pohjois-Suomen lentopallo ja yrityksestä sitten RAM-turva ja Talotuki Oy on myös yksi, ketkä on siinä matkassa ollut mukana. Ensimmäiset setit tulee olemaan vähän tiiviimpää. Minä vähän kerron tästä yleisesti. Minkälainen tämä meidän ryhmä oli? Eli hommahan koostui, piti olla 7 henkeä, ketä kaikki olisi matkassa ollut mukana, mutta loppujen lopulta meitä lähti vaan 6 sinne matkaan, koska Murse Oskarille tuli sitten peruuntuminen ihan viime hetkillä. Ja ketä täällä on oikeastaan muita matkassa mukana? No minä ja Muumi. Essi Tuomola Kuortaneella oli sitten naisten puolen lentopallosta huolehtija vastas. Sitten Hakulisen Jaakko Itä-Suomesta ja sitten Heikki Kosonen ja Tatu Peltonen oli sitten Varalan urheiluopistolta. He sitten samalla tulivat katsomaan olympialaisia varten myöskin sitten minkälaisia ympäristöjä siellä on ja myöskin sitten tuohon kampukseen liittyen, joka sitten rakennetaan tuonne Tampereen suunnalle. Mikä se tarkempi kampuksen nimi oli? Hakametsäs kampuksen rakentamiseen liittyen benchmarkkaamassa ja katsomassa ympäristöä ja sitten Olympiakomitean toimeksiannolla tutustumassa. Yleisurheilu oli ainakin yksi laji, jonka niin kuin, niin kuin, valmistavien leirien ympäristöihin olympialaisia varten. Kyllä. Tuossapa oikeastaan aikataulua, miten me rakennettiin tämä homma. Eli käytännössähän kun Oskar jäi pois, niin sitten siinä Muumi kautta minä ruvettiin sitten loppupäästä rakentamaan sitä aikataulua tarkemmin. Mutta tämmöinen pohja siellä sitten Oskarin kautta oli saatu rakennettua isossa kuvassa, että tuo ensimmäinen maanantaipäivä, kun oltiin paikan päällä, niin se oli sitten USAn maajoukkueen luokse mentiin Anaheimissa käymään ja siellä sitten keskustelua Lukas Lape ja sitten Kars Kiraalin kanssa ja sieltä sitten myöskin Long Beachissä päästiin kahtelemaan sitten Long Beachin noita reenejä. Tiistai oli taas Long Beach ja sitten Irvinein alueen niin kuin seuran harjoitukset. Siellä oli tämmöinen T-Street-seura, niin käytiin katsomaan niiden reenejä juttelemassa valmentajien kanssa. Siitä sitten seuraavana päivänä on UC Irvine-päivä. Siitä jatketaan taas UCLAihin, josta hypättiin sitten taas Pepperdine ja Malibun tämmöisen niin kuin yläkouluikäisten reeneihin. Pepperdineissa oltiin se lauantaina, sunnuntaipäivä oli vapaapäivä, jossa sitten kierreltiin ja kaareltiin enemmän Los Angelesin ympärillä. Maanantai oli taas sitten UCLA-päivä, jossa sitten päästiin käymään enemmän keskustelua sitten UCLA-valmentajien kanssa ja sitten tiistai oli UCLA tuolla niin kuin naislentopallon puolella ennen lähtöä. Niin tällainen tämä meidän ohjelma rakentui. Ja sitten siellä oli kaikkea muuta varsinkin iltaisin sitten käytännössä keskustelut aina siitä päivän pohdintoja niin sanotusti, eli päivän wrap-up tehtiin sitten sinne. Joo. Joka päivä käytiin keskustelua, parhaimmillaan meni monta tuntia, kun keskusteltiin päivän havainnot ja niistä on äänitallenteet olemassa. Menisin tuossa joku päivä palattaa mieleen jotakin, että mitä sitä siellä on horistu, mutta
niiden pohjalta ollaan sitten, käytiin ne wrap-upit, niin niiden pohjalta ollaan sitten koostettu nämä esitykset ja sitä, että mitä ajatuksia me tuodaan sieltä mukana. Tässä vähän semmoinen niin kuin maantieteellisesti saatte vähän kiinni, että missä sitä ollaan oltu liikenteessä. Ensimmäiset, mitä siellä oli, niin meidän majoitukset Long Beach, Punainen Täppä, oli ensimmäiset 4 päivää, 5 päivää. Oltiin siellä, sen jälkeen siirryttiin tuonne pohjoispuolelle Tartsanan alueelle, josta sitten käytiin kiertämässä nuo Pepperdine ja UCLA yliopistot. Sitten keltaisilla tähillä tosiaan meidän yliopistot, mitä kierreltiin, ja myöskin tuo Anaheimin osasto, eli maajoukkueen kanssa kun oltiin, niin no, UC Irvine oli niin kuin eteläisin piste, missä käytiin, ja taas sitten Long Beach keskellä Anaheimin kanssa, ja pohjoisessa oli UCLA, ja sitten Pepperdine yliopistot. Ja sitten vielä erillisenä niin sitten niin kuin tämä junioriseura T-Street, joka oli tuolla Irvinein alueella, ja sitten tuo Malibun tämmöinen yläkoululeiri, reenit, mitä käytiin kahtamassa, niin ne oli sitten tuolla. Ja käytännössä tuo Long Beach ja Tartsanan välinen matka oli kilometrissä 40-50 kilometrin kohdilla, suurin piirtein. Riippuen ajankohdasta, milloin lähti ajamaan, niin se saattoi olla tunnista 5-6 tuntia. Vähän riippuu ruuhkista. Mutta joo, sittenpä oikeastaan tosiaan, niin kuin Muumi selittikin sitä, että joka päivä käytiin wrap-upit lävite ja keskusteltiin sitä päivästä ja me sitten syötettiin ne kaikki drive yhden samalle tiedostolle, ne kaikki keskustelut ja havainnot sieltä löytyy, niin niiden pohjalta me ollaan sitten semmoiset niin kuin 8 huomiota vähän niin kuin aihealueittain käyty lävite ja sitten sen jälkeen siitä jatketaan, niin siitä tulee sitten enemmän tarkempia havaintoja ja huomioita. Hyppää tuolle toiselle puolelle, niin vähän helpompi kahtaa. Ei näy tuolta. Elikkä taitojen oppimisesta ja opettamisesta niin sen verran, että yksilöllisyys ja motivaatio, mitä siellä keskusteltiin, niin nousi tosi isosti esille. Ja se oli kaikki oikeastaan, mitä siellä keskusteltiin, niin se oli aina sitä, että mitenkä henkilökohtaisesti se on. Jokaiselle ei toimi yksi sama asia, vaan jokaiselle toimii vähän erilainen. Ja se on sitten valmentajan taas taitoa löytää se tietty tapa, mitenkä se saadaan motivoitua. Jos haluaa nostaa yhden asian amerikkalaisesta lentopallon valmennuskulttuurista, niin voi sanoa, että jokainen valmentaja sanoi sanat meet the athletes where they at. Se oli sellainen asia, joka niin kuin toistui joka paikassa ja osalle se oli isompi juttu ja sitä puhuttiin pitempään, mutta se oli tosi iso juttu. Kyllä. No yllättäen niin toistothan nousee aika suureen merkittävään rooliin ja sitten aina keskusteltiin mitä nuorille ja lapsille halutaan, niin sitä toistoja, että paljon nuorille toistoja, että sitten se vaatimustaso, se hiominen, niin se nousee sitten, mitä vanhemmaksi mennään, niin se sitten niin kuin alkaa hioutumaan ja tarkentumaan. Sitten varsinkin Long Beachissä jäi mieleen, mitä visualisoinnista ja esikuvista keskusteltiin, niin siellä Long Beachissä painotettiin tosi paljon sitä, että miten meidän esikuvat, miten ne juniorit katsoo videoita, miten ne alkaa matkimaan niitä, niin sitä ne käytti todella vahvana voimavarana siellä. Että juniorit alkaa opettelemaan ja ne haluaa yrittää olla samanlaisia kuin heidän idolinsa. Ja sitten, mikä siellä oli, niin se yksinkertaisuus kaikessa tekemisessä, että jokainen asia meni aika lailla eteenpäin kuin juna. Kaikki ties aina mitä lähdetään tekemään, niin se oli hyvin selkeää ja yksinkertaista se niiden tekeminen. Ja varsinkin T-Streetilläkin keskusteltiin, niin siellä niin kuin seurassa on tietyt samat niin kuin terminologia. Jokaisella harjoitteella on oma yhteinen nimi ja ihan sama minkä ikäinen, niin ne sanoo sen sanan, niin ne tietää mitä lähtee tekemään ja se tekeminen vaan menee eteenpäin koko ajan niin kuin vuosivuodelta ja se tehostuu ja tehostuu. Niin ehkä siinä sellaiset tärkeimmät pointit ainakin omalta puolelta. Nostit tuon T-Streetin, niin siellä me vierailtiin U15-joukkueen kanssa, joka on Jenkkien top 10 sillä meneillä olleella kaudella. Niiden seurassa on pelaajia jostain 90-vuotiaasta sinne 16-vuotiaaksi asti. 250 olisiko ollut muistaakseni pelaajaa seurassa. Niillä oli oma halli, jossa oli 3 lentopallokenttää semmoisilla verkoilla jaettuna. Ja
reilun 1,5 tunnin vuoroja liukuhihnalta pyörittivät. Ja syöttötilaa sivulla, kenttilätilaa ei juuri mitään. Ja todella hyvän näköistä siis niin kuin homma toimi. Ja niin kuin, miten se yhteistyö siellä seuraa, palkattiin valmentajia, jotka toimii sen linjan mukaisesti. Mikä siellä on? Tietenkin sitten kun ruvettiin puhumaan rahasta, niin sitten taas se, että paljon ne maksaa siitä kaudesta, niin se on pikkusen enemmän mitä tällä Suomen maassa. Että siellä puhuttiin yli 10 tonnista ja enemmän mitä kausimaksu oli. 10 tonnia oli kausimaksu noin. Sitten matkustus ja reissut, pelireissut, Euroopan reissu, minkä ne tekee vuodessa, niin on siihen lisäksi, niin se oli joku 12 000–13 000 $, eli reilu $20,000 maksaa kausi U15 joukkueessa. Mutta oli toiminta hyvän näköistä. Niin ja sitten vielä semmoinen juttu, että ja pitää olla, koska 40 kilometrin säteellä T-Streetistä on, niin kuin sanoiko, että 25 samanlaista seuraa. Et jos ei ne saa sitä, mitä ne haluaa, ne äidit ja isit, kun ne maksaa siitä, niin ne sitten menee jonnekin muualle. Jep. No sitten aina keskustelussa oli myöskin se meidän heidän valmennusjärjestelmäkulttuuri sitten, että miten se valmentajuus kehittyy. Niin kyllä kun me mentiin sinne, me ajateltiin, että nyt me saadaan sitten niin kuin tietoa, että miten se niiden systeemi on rakennettu, niin hetihän ne totesivat, että se on aika hässäkkä. Siis sillä tavoin, että se on todella hajanainen ja raha sitten vaikuttaa siihen, että se on niin kuin pirstaleina se periaatteessa systeemi ja sitten on yksittäisiä niin kuin valmennussysteemejä, jotka sitten niin kuin myy sitä tuotetta eteenpäin ja se toimii bisneksenä siinä mielessä, että minkälaista tämmöistä kansallista linjaa, että miten se valmennussysteemi menee eteenpäin, niin sitä ei niin ollut. Et siinä mielessä suomalaisella lentopallolla on aika hyvä tilanne, että ne saadaan niin kuin yhdessä vietyä hommaa. Valmentajakoulutuksella niin kuin paikallinen liittokin on vähän niin kuin yksi tuotteita myyvä taho GMS ja Art of Coaching ja muiden kanssa. Kyllä. Sitten siitä valmennuksesta ylipäätänsä, niin siellä oli todella selkeästi niin kuin jaettu tehtävä ja roolitus valmentajien kesken. Päävalmentaja oli direktori, joka johtaa. Sitten siellä oli, joka huolehtii hyökkäämiseen, ketkä puolustamiseen ja torjumiseen liittyvät hommat ja syöttämiseen. Ja ne sitten niin kuin menivät aina sen oman osa-alueensa kautta ja vetivät niitä reenejä sen mukaan. Päävalmentajat ei paljonkaan siellä loppujen lopulta vetänyt itsessään reenejä, vaan apuvalmentaja tuli sitä vastuussa. Se on semmoista kasvatustyötä myöskin samalla. Ja myös niin kuin yliopistossa totta kai siellä on aika paljon rahaa ja näin päin, mutta sitten myös T-Streetillä, jossa ne valmentajat ei kauhean isoa palkkaa saa ja siellä sit, niin kuin joutuu tekemään pienellä palkalla paljon duunia, niin, mutta sielläkin se niin kuin roolitus ja se oli niin kuin, se näytti niin kuin toimivan, että siellä oli monta valmentajaa, että ei yksi päävalmentaja ja sitten pallonheittäjä, vaan siellä oli kaikki, jotka oli hallilla, oli valmentajia, teki valmennustyötä. Hyvin organisoitu. Ja paljon korostettiin sitä, että pitää antaa vastuuta, että sitten ne saa sen omistajuuden sinne tekemiseen ja sitä se motivoi sitten myöskin sen eteenpäin. No sitten hauskuus, vuorovaikutus korostui siellä aina matkassa mukana, mutta se aina pikkusen muuttui, että mitä se hauskuus oli. Et riippuen vähän ympäristössä, miten siellä toimittiin, mutta siellä kumminkin pidettiin sitä, että iloa piti olla siellä salilla, vaatimista piti olla, mutta se hauskuus siellä myöskin korostui ja sitten myöskin pelaajat itse korosti sitä, että hauskaa pitää olla, kun sitä lähdetään tekemään. Ja sitten myöskin osittain ehkä tähän hauskuuteen liittyy myöskin se, että tämmöiset niin kuin pehmeät arvot oli siinä keskusteluissa aina mukana, että he halusivat kohdata urheilijat ihmisinä ja ne niin kuin tiesi tosi paljon niistä pelaajista asioita. Että semmoinen niin kuin luottamus ja inhimillisyys ja yksilöllinen kohtaaminen oli siellä tosi selkeästi esillä. Et hyvinkin paljon, varsinkin UC Irvineissa jäi semmoinen mielikuva, että siellä niin kuin valmentaja antaa meille muutaman pelaajan, jotka lähtee kierrättämään meitä sitä niin kuin kampusta ympäri, niin se kertoo ihan tarkalleen, mistä lähtökohdista se on lähtenyt ja miksi se tietää, miksi se antaa sen meidän matkaan mukaan. Että se oli niin kuin hieno kahto se tietotaito, mitä sillä takana oli. Ja sitten vielä tuolla lausahus, että urheilija on onnellisimmillaan, kun se kehittyy. Oli kuolematon lausahus tuolla Malibun rannalla, kun keskusteltiin. Niin. 9 olympialaisissa mukana olleelta Marv Dunfilta.
Se jäi mieleen. Tuossa on sitten Long Beachistä vähän myöskin kuvia. Tuo Walter Pyramid, 20 miljoonaa maksaa. Tuommoinen pienoinen paikka. Pelaajapolku siitä kehittymiseen liittyen myöskin, niin mitä keskusteltiin yliopistourheilijoiden kanssa ja myöskin sitten mitä yläkouluikäisten kanssa, mitä päästiin juttelemaan ja T-Streetilläkin olijoiden kanssa, niiden junioreiden, niin se pelaaminen ja erikoistuminen, niin myöhään se vaan siellä alkaa verrattuna Suomen maahan. Suomessa tosi aikaisin erikoistutaan, mutta taas sitten se trendi alkoi koko ajan myöskin tulemaan sinne Jenkkilän suuntaan, varsinkin tyttöpuolelle, että se alkaa olemaan kovempaa bisnestä ja sitten me halutaan, tai he halusivat siellä, että tyttö menee esimerkiksi aikaisemmin reenaamaan lentistä, jotta sitten jossakin vaiheessa tulevaisuutta on mahdollista päästä yliopistoon stipendillä. Ja se sitten niin kuin siellä puhuu myöskin aika paljon siitä puoltansa. He ovat huolissaan siitä, että meidän aikainen erikoistuminen on aikaistumassa koko ajan. Kyllä. Sama asia kuin meillä täällä. Niin. No yliopistohan siellä oli sitten niin kuin korkein taso, millä siellä niin kuin pelataan pois lukien nyt. Tietenkin on nykyään tullut sitten niin kuin naisten puolelle nuo kaupalliset sarjat, mutta yliopisto se käytännössä on se, mikä on se korkein taso. Mutta siellä semmoinen niinku, se vaikuttaa siihen juurikin tuohon, että mitenkä aikaistutaan, että päästään yliopistoon, mutta sitten mikä se muuten se toiminta siellä oli, että miehet on selkeästi paljon enemmän yhteydessä sillä maajoukkuetoimintaan, kun taas naisilla niin enemmän se tähtäin, sillä pelaajilla oli se yliopisto, että välttämättä ei edes maajoukkuepelaajia tiedetty. Mutta sitten taas ne pelaajamäärät on ihan täysin erilaiset, että niin kuin Divisiona ykkösessä niin 29 miesjoukkuetta ja 347 naisjoukkuetta. Että se on sitten ihan täysin erilainen se väkimäärä. No siitä vähän perhetaustasta, koulumenestyksestä, että se hyvä fyysinen ja lajitausta korostui tietenkin, mutta sitten kun ollaan yliopistossa, niin painottivat tosi vahvasti sitä, että pitää olla koulussakin hyvä. Ja sitten myöskin nämä nuoret, kenen kanssa keskusteltiin, niin ne oli kyllä fiksuja. Et siellä jotkut opiskeli avaruuteen liittyvää teknologiaa ja tämmöistä, että ei ihan niin kuin välttämättä itsellä onnistunut sinne keskustelua viemään eteenpäin. Tähän sellainen juttu, niin kuin toi koulumenestys tärkeää, mutta jokainen yliopisto, jokainen paikka on niin kuin erilainen. Niin kuin esimerkkinä tarina UC Irvinein paras pelaaja, hän halusi tulla tekemään tutkinnon ja tiesi, että Irvineissa arvostetaan sitä, niin hän halusi mennä just sinne. UCLA taas koulumenestys on ehkä vähän niin ja näin, kunhan me vaan voitetaan pytty. Pepperdine on taas täysin kristillinen paikka, mutta siellä niin kuin jokaisessa paikassa oli ne tavallaan sen pelaajapolun tai sen paikan niin kuin ominaispiirteet. Ne tiedettiin ne vahvuudet ja sitä kautta ne osasi etsiä just oikeanlaisia pelaajia. Et jos me mietitään Suomea, niin pelaajanpolun hyvyys tulee mun mielestä niin kuin siitä, että on erilaisia paikkoja, niin sitten on erilaisille ihmisille hyviä paikkoja. Jos kaikki olisi samanlaisia, niin se ei välttämättä toimi. Siellä niin kuin se identiteetti oli niin kuin tosi selkeä jokaisessa yliopistossa. Kyllä. Ja sitten tuo aktiivisuus nuorena, no niin se näkyy myös täällä Suomen maassakin, että ketkä on aktiivisia niin, tai ketkä on hyviä pelaajia, niin ne on myöskin nuorena olleet hyviä. No siitä harjoittelukulttuurista, sisällöstä, mitä keskusteltiin ja mitä havainnoita me niin kuin löydettiin, niin no puhuinkin siitä, että selkeä rakenne ja rytmi. Se oli niin kuin esimerkiksi ylin tuolla, niin siellä on periaatteessa niin pelkillä koodeilla ja tietyillä sanaparsilla vaan sanottu, että mikä harjoitus siellä on joku pikku huomio siihen, se on sillä selkeä. Ja se rytmitys on aika näpäkkää, varsinkin T-Streetillä seuraharjoituksessa mentiin näpäkästi. Mutta hyvin selkeää tavoitetta ja lyhyet intensiiviset jaksot ja sitten niitä harjoitteita niin kuin pyöritettiin montaa kertaa siellä, niin oppivat myöskin sen, mitä siinä haetaan. Vauhtikilpailu, niin me ei nähty yhtään sellaista niin kuin hidastempoista treeniä. Siellä painettiin menemään todella vauhdikkaasti. Ja varsinkin silloin, kun ruvettiin niin kuin pelaamaan ja pallo oli ilmassa, niin silloin se sähinä
oli aivan mieletöntä. Ja sitten kun se hetkeksi rauhoittui, niin sitten totaalinen rauha. Ja sitten taas nostettiin kierrokset ylös. Et se niin kuin korostui sillä selkeästi. Tietenkin me oltiin keväällä siellä milloin niin tärkeimmät pelit oli alkamassa, että se ei ollut sitä niin sanottua peruskautta, mitä siellä vedettiin menemään toisteen mukaan, vaan pelattiin tosi paljon. Mutta siis esimerkki siitä peliä edeltävä aamureeni, joka alkoi UCLA:llä kello 19 oli peli, niin se aamureeni alkoi kahdelta. Joo. 2 illalla, joka oli 45 minuuttia 6-6. Sen jälkeen syömään, videopalaveri, vähän neppailua semmoisessa ruokailutilassa, hallille, peli, lämpässä 15 minuuttia 6-6, kun siellä on erilainen lämpö. Ja sen jälkeen peli. Niin kuin tavallaan se asia, että kun tehtiin asioita, niin tehdään pelitempolla. Ja sitten, mitä me keskusteltiin siellä valmentajien kanssa, niin varsinkin minä ja Hakulisen Jaakko haluttiin löytää myöskin, mitä sille junioreille vietäisiin eteenpäin. Niin me aina kysyttiin, että mitä lapsille ja nuorille painotetaan. Niin aina oli se hauskuus, pienpeli, tilanteiden ymmärtäminen ja sitten vaan sitä niin kuin pelaamista ja mahdollisimman paljon menoa. Ja että opettakaa pelaamaan lentopalloa, että mikä siinä lentopallossa on niin sanottu tärkein juttu, että miten niitä pisteitä tehdään ja suojellaan kenttää. Niin se oli siellä, niin kuin korostettiin nuorten puolelle. Ja käytännönläheisesti vedettiin, että siis se oli semmoinen niin kuin selkeä eroavaisuus siinä, että ensimmäisenä opetetaan pelaamaan lentopalloa, sitä vaan pelataan, sitä niin kuin tehdään niitä asioita, mitä siinä niin kuin liittyy siihen pelaamiseen, eli kentän suojelua ja pisteiden tekemistä, varsinkin sitä pisteiden tekemistä. Ja mitä vaan se tehtiin, niin sillä ei ollut loppujen lopulta väliä, nyt vaan kokeili tehdä. Ja sitten kun noustiin niin vanhemmalle tasolle, niin sitten alettiin niin kuin sitä tekniikkaa viemään enemmän läpi, että mentiin enemmän siitä niin kuin pelin kautta sitä opettamista. Ja varsinkin tähän niin kuin heitän nyt se esimerkin siitä, kun käytiin tuolla Malikun siellä yläkouluikäisten reeneissä, yläkoulun reeneissä, niin mentiin sinne niin kuin itse liikuntasaliin, hyvin tämmöinen klassinen jenkkiläinen sali, piirejä joka paikassa, ja sitten siellä pellailevat ja pallottelevat siinä, niin sitten mä katselin, että nämä on yläkouluikäisiä, että nämä näyttää ihan niin kuin ne olisi pallottelutaso, olisi suurin piirtein E-ikäisten tasoa. Että hyvä, että sille niin kuin pallo pysyy edes ilmassa. Ja sitten ajattelin, että no nyt päästiin niin kuin ihan semmoiseen niin kuin kunnon siihen niin kuin ruohonjuuritasolle, että mitä siellä tapahtuu. Ja siinä vähän valmentajan kanssa juteltiin näitä tiilenpäitä ja sitten kohta alkaa, että no niin, ruvetaanpa hyökkäämään. Jumpe, kun alkoi kaverit antamaan pallolle kyytiin. Aivan uskomaton niin kuin se ero, mikä niillä oli taitotaso niin kuin hyökkäämisessä ja syöttämisessä. Hypärit, kaikki onnistui ihan, ei ollut mitään ongelmaa sen suhteen. Mutta sitten niin kuin normipallottelu saattoi olla hankalaa. Et siellä ei opetettu sormilyöntiä ja hihalyöntiä, eka opetettiin lyömään ja sitten tulee se kaikki. Ja tähän juurikin knoppitietona se, että mitä John Kessel teki monta vuotta sitten USA Volleyballin johdossa, niin teki sen linjauksen, että kaikille lapsille opetetaan ensimmäisenä pikki. Että se lyöminen ja se on hauskaa ja siitä niin kuin lähdetään ja se tuli selväksi. Kyllä. Sitten tietenkin varsinkin Tatu meidän ryhmästä halusi selvittää, että mitä fyysinen harjoittelu ja mitä ne olosuhteet siellä on, niin myöskin se oli siellä yhtenä teemana. Se fysiikka käytännössä kulkee siellä osana arkea. Se on tärkeä osa sitä, mutta sitä ei kyllä yhtään niin kuin ylikorostettu. Et käytännössä yliopisto-urheilijatkin siellä, ne pitää itsensä kunnossa sillä fysiikalla, mutta esimerkiksi UC Irvineissa niin sanoi, että he ei niin kuin 100% nostoja esimerkiksi tehdä. Et pieni vähän niin kuin nousta joskus korkeammalle, vähän niin kuin nähdään tuloksia, mutta heti tullaan takaisin silleen, että pysytään vaan kunnossa. UCLA Brandon Taliaferro sanoi, kun kysyttiin siitä, kun niillä oli kaikki mittarit, kaikki laitteet löytyi niiden punttiselta, jossa ne mittasi joka päivä kaikki kevennyshypyt ja niin edespäin. Sanoi, että on ne, mutta ei niillä tee mitään. Että jos niiden pää on kunnossa, niin ne jaksaa ja pystyy pelaamaan. Mutta jos pää pettää, niin millä ei ole väliä. Niin lentopallon valmennus keskittyy siihen, että ne pelaajat voi hyvin ja niillä on pää kunnossa. Ja ne on sitten niiden fysiikkavalmentajien nippelijuttuja. Keskusteltiin näistä lajivalmentajista. Siinäpä tuli tuo hyvinvointihuomioitu Kyllä. pointti.
No teknologiaahan siellä tietenkin oltiin, kun oltiin Jenkeissä, niin sitä piti olla. Ja sitä kyllä löytyikin sitten, että on niin kuin nopeusantureita käytössä tangon päässä ja voimalevyjä, miten otettiin niin kuin hyppyjä, muuta vastaavaa, unen seurantaa, katapulttia, niin kuin yleisesti liikkumista. Stalker-tutka lentopallotutkana, että aina saatiin niin kuin nopeuttaa. Viivekamerat oli joka salissa käytössä, varsinkin se, että ne oli kiinteitä kameroita, se osui silmään, että ei niin kuin liikuteltavia esimerkiksi, mitä tuolla Burkalla meillä on Santasportilla, niin semmoisia liikutettavia kameroita ei ollut kylläkään, vaan ne oltiin ihan käytännössä joholla vedetty kiinteänä kiinni tuonne seinään. Mutta ne oli aina käytössä. Ne oli päivittäin kyllä siellä käytössä, varsinkin tutkat, niin joka ikisessä reenissä tutka oli näkyy. Sitten oikeastaan mitä siellä pohdittiin ja mietiskeltiin, että no Suomessa on saman tason mahdollisuutta, että se teknologia ei kyllä ole meillä este, mutta sitten, että no miten me käytetään sitä. Esimerkiksi täälläkin urheiluopistolla, niin me voitaisiin käyttää paljon tehokkaammin sitä niin kuin meidän teknologiaa. Ja yleensähän sitä jotakin hankkeen kautta hankitaan jotakin ja se vähän jää sitten jonnekin taustalla. Mutta kyllä se suuri juttu on siinä, että meillä ei ole niitä käyttäjiä, kun niitä resursseja. Että se esimerkkinä UCL:ssä, missä käytettiin eniten ehkä viivekameraa ja niitä vaiheltiin eri kulmia, että saadaan yhdestä harjoituksesta monta eri viivekameraa, niin siellä oli niiden tilastomies, datanörtti kävi kiskomassa verkkopiuhoja huoneessa ja laittoi seuraavat tuonne ja tänne ja siirteli kameroita, mihin piti seuraavaan harjoitukseen. Että ei kenenkään muu niitä tarvinnut tehdä ja kaikki meni suoraan pilveen ja ne sai sieltä katsottua ja se hoisi kaiken. Et meillä sitten se asia, että kun mennään tuohon Santasportille katsoa yhden liigajoukkueen todellisuus, niin se on vähän toinen. Siinä on sama ihminen ja sillä monta identiteettiä. Et se on meidän suomalaisen urheilun todellisuus. Meillä ei resursseja ole niin paljon kuin siellä huippuympäristöissä. Mutta siihenkin varmasti löytyy parannettavaa. Kyllä. Sitten oltiin suurien persoonien äärellä, siellä päästiin juttelemaan lajilegendojen kanssa ja myöskin hienojen johtajien kanssa. Ketä siellä oli, niin se johtaja ja valmentajuus, mikä siinä oikeastaan oli, niin no se, mihinkä näidenkin tekeminen perustui, niin se aika lailla se toimintaympäristön kulttuuri, että mitenkä siellä se homma rakentuu. Jokaisessa paikassa kulttuuri tuli selkeästi esille. Aina ensimmäisenä meidät vietiin johonkin Hall of Fameen, aina näytettiin, että tähän tämä perustuu, tämä meidän tekeminen. UCL:ssä esimerkiksi niin viirejä oli, mutta ainoastaan vain mestaruuksista oli vain viirit, että ei kakkonen ja kolmonen ei ollut mitään. Että ainoastaan jos on voitettu jotakin, niin ne oli näkyisellä. Mutta se kulttuuri ja sitä haluttiin tuoda esille selkeästi. Joo, ja tuohon liittyen sitten se asia, että se on hyvin yleistä, että kun mietitään, ketä siellä on assistantteina tai apucoacheina, niin yllättävää kyllä ne on oman yliopiston kasvattaja. Ja syy on se, että ne tietää tasan tarkkaan, mistä tämä kulttuuri on tehty ja mitkä on niin kuin tärkeät asiat täällä, mitkä on meidän vahvuudet. Ja ne on käynyt sen polun pelaajana. Ne tulee takaisin valmentajiksi, niin ne osaa niin kuin kasvattaa sitä. Ja kaikki ympäristöt, niin kuin se oli ensimmäinen asia, mitä he kertoivat. Ja totta kai näytti kaikki olympiavoittajat tai jotkut, josta oli joku pysti seinällä, niin ne käytiin läpi ennen kuin puhuttiin lenniksistä. Kyllä. Sitten puhuttiin siitä alussa myöskin vähän johtajuudesta ja vastuuantamisesta ja siitä omistajuudesta, niin kyllä valmentajat antoi tosi paljon sitä vastuuta sinne apuvalmentajille, että ne ei ollut turhaa siellä paikan päällä. Ja sitten riippuen taas vähän resursseista, se oli vähän erilaista, että jos Long Beachissä ollaan 8-9 valmentajaa saattaa olla reenissä versus sitten UC Irvineissa oli 1 valmentaja ainoastaan, joka oli ylpeä siitä, että hän yksinään pyörittää tätä orkesteria. Niin, mutta joka tapauksessa siellä oli sitä vastuuta ja niin tehtävänantoa jaettu eteenpäin. Varsinkin UC Irvineissa puhuttiin CEO-mallista, eli siellä esimerkiksi niin se pelaajat ryhmittäin huolehti siitä yhdestä osa-alueesta ja teki suunnitelmat. Ja he vähän niin kuin olivat sen oman vastuualueensa tämmöiset niin kuin toimitusjohtajat. Se oli ihan semmoinen niin kuin omanlainen kulttuuri siihen. Joo, ja siis nimenomaan toi, mitä Markus sanoi, että David Kniffin oli ylpeä siitä, että hän on täällä yksin ja noilla huomisella vastustajalla Long Beachillä, niin onko niillä 11 staffissa. Ja sitten se kertoi niin kuin avasi sen, että miten he veti pelipalaverin, miten niin kuin tätä CEO-mallia hyödyntäen, että jokainen pelaaja on oman urheilemisensa CEO. Mutta sitten se asia, että miten jokaisella on omat vastuualueet ja miten pitää pystyä niin kuin kasvaa urheilijana, kun pystytään antaa vastuuta ja sitten osataan tehdä päätöksiä ja yhdessä me ratkaistaan. Ja hän oli silti
ihan samanlainen päävalmentaja, joka johti sitä hommaa, kun oli John Hawk, jolla oli enemmän staffia. Mutta hän oli vaan valjastanut pelaajat harjoittelussa ja kertoi esimerkkejä, miten harjoituksissakin niitä pelaajia voidaan hyödyntää valmentamaan toisiaan ja niin kuin olemaan iso osa sitä prosessia. Ja oli niin kuin sellainen asia, kun me keskusteltiin, tuli niin monta kertaa, että niin kuin jos suomalainen valmentaja haluaa oppia lisää työkaluja, niin menkää käymään Jussi Irvines ja David Kniffinin vieraana. Niin siellä nimittäin resurssit on aika lailla sellaiset, mitä meillä täällä on hyvin yleistä. Sitten myöskin yksi kysymys, mitä me aina kysyttiin, että no mitä se tulevaisuus on? Minkälaiseksi se lentopallo oikeastaan menee? Mitkä tulee olevan tulevaisuuden juttuja? Niin sitten ne aina nostettiin yli käytyllä, että eipä me ole sitä silleen niin pohittu ja mietitty, että mennään hetkessä ja yritetään olla parempia tässä, mitä tehdään. Että eivät silleen niin olleet pohtineet niitä asioita, mutta yleensä se myöskin kääntyi siihen, että se ykkösjuttu, että me halutaan voittaa, että riippuen tilanne, mikä siellä on, niin me halutaan tehdä niitä pisteitä. Ja sitten se oli se pääpointti. Miten me edistetään sitä, niin mennään sitä kohti. No, syöttäminen, hyökkäystaito, tietenkin siitä keskusteltiin ja halusivat, että varsinkin se sideoutti ja hyökkäyksen teho ja syöttövoima on merkittävässä roolissa. Ja sitten se pitkäjänteinen työ, että mitkä on ne asiat, mitä me tässä meidän ympäristössä viedään vielä parempaan asemaan, että me saadaan sitä voittamista mahdollistettua mahdollisimman paljon. Se oli siinä oikeastaan siinä tulevaisuuden osalta, mutta pisteiden tekeminen. Ei sinänsä, että jos kaveri tekee pisteen, niin se teki sen ja tehdään myös pari enemmän. Sitten viimeinen vielä näistä havainnoista. Vähän semmoista oppia Suomen lentopallolle, mitä oli, niin se kilpailu on siellä sitä arkipäivää. Oikeastaan asia kuin asia, mitä he teki, niin se oli kilpailua. Ja sitten myöskin siellä, niin se on selkeästi enemmän myöskin heidän arki on raakaa kilpailua. Siellä se elämä on kovaa verrattuna Suomessa, että Suomessa päästään helpolla. Niin ne myöskin näkee niistä pelaajista, että he tekee töitä sen suhteen, mutta sitten kun ne esimerkiksi pelailivat ja kilpailivat siellä, niin se otettiin kyllä tosissaan, mutta se ei ollut kauhean vakavaa, että ne osasivat ottaa sen asian myöskin rennosti. Se ei ollut sellaista maailmasta puristamista, mitä hyvin useasti jo nuorissa näkee täällä Suomen maassa, että meinataan vähän liian vakavasti ottaa sitä asiaa. Et siinä on valmennukselle meillä ainakin täällä Suomen maassa eteenpäin viemistä. Niin. Siis tämä tulee monia asioita, kuten vaikka UCL, jossa ainoastaan voittaminen on hyväksyttävä. John Hawk kertoi jokainen asia, että ei täällä ole oikeastaan väliä, kun noilla on vaan väliä, ja se osoitti aina katsoa 22 mestaruutta ja seuraavaksi parhaalla onko 5 vai 6. Mutta täällä ei mikään muu kelpaa, ja sitten kun puhuttiin niin hyvin rennon letkästi, se totesi, että ei täällä ole ihan helppoa, että ei tarvitse kuin noita vaan hoitaa vuosi toisessa jälkeen. Nyt hävittiin Long Beachille. No yksi sitten, mikä myöskin meillä pohdintaan heräsi siellä, että no missä vaiheessa se kilpailu on kovimmillaan. Että kun nyt puhuttiin esimerkiksi yliopiston pääsemistä Jenkeissä, niin siellä oli oikeastaan se, että kovimmillaan se kilpailu katsoi siellä yliopistossa, ja ne on silloin jotakin parikymppisiä suurin piirtein. Sitten me ruvettiin miettimään ja pohtia sitä, että no mitenkä Suomessa, missä vaiheessa lentopalloilija on kovimman paikan eessä Suomen tasolla, niin lähtökohtaisesti ruvettiin miettimään, että onko se tuossa yläkouluikäisen, kun lähdetään tyyliin urheilulukioon, lähdetään hakemaan paikkaa. Sen jälkeen sitten se tilanne saattaa muuttua, että jos saat 3 vuotta urheilulukiossa, niin yleensä saat sen tason, että esimerkiksi liigaa pääsee. Että se valintavaihe on aika aikaisessa täällä Suomen maassa. Niin se oli semmoinen vähän. Et juuri se asia, että miten siellä on high school volleyballia ja on erilaisia seuroja, ja seuroja on todella paljon. Jos et sinne pääse, niin menet siihen viereiseen, tai jos ei toimita kiinnosta, niin menet siihen viereiseen. Valinnanvaraa on, että tehdä ja touhuta oman fiiliksen mukaan. Ja kaikilla totta kai, jotka haluaa huipulle, niin siellä on naisissa ja miehissä. Erityisesti naisissa, mutta molemmissa se asia, että haluan päästä yliopistoon ja siihen tähtää. Ja se on silloin parikymppisen, kun aloittaa sen. Niin nyt se asia, että kun mietitään, että missä vaiheessa me ollaan, niin me ollaan 4 vuotta, 5 vuotta aikaisemmin siinä hetkessä, että me lyödään se kovin kilpailu. Kun siitä
päässään. Sitten kun se yliopistomaailmaan pääsee, niin sitten niin tie on auki ja totta kai moni asia merkkaa sittenkin pääset mutta siellä on edelleen volyymia ja siellä on kilpailu kovaa. Ihan loppuun asti yliopistopolku. Meillä taas, niin kun se on niin nuorena, niin onko se esimerkiksi yksi tekijä, joka tekee sen, että meillä ei sitten, kun mennään siitä aikuisten lentopalloon vaikka, niin kilpailu ei enää kovene. Ei ole taistelua seuraavalla portaalla paikoista, että kuka ottaa ne ja ketkä jää ulos. Ja tätä pohdintaa käytiin todella paljon ja mun mielestä niin kuin aiheellista on. Onko siellä jotain niin kuin opittavaa? Ei todennäköisesti, mutta ne oli hyviä ajatuksia herättäviä keskusteluja ja havaintoja. Kyllä. Sitten tuommoinen niin kuin arvostus ja ylpeys siitä omasta tekemisestä, missä sinä itse olet, niin se näkyy ihan selkeänä ja sitä me Suomessa voitaisiin vaalia paljon enemmän. Joskus jopa kuulee sitä, että omaa seuraa saatetaan vähän jotain, että tämä on nyt tällaista. Vaan sen asian voisi käyttää kyllä ihan toisella tavalla, että siitä voisi olla ylpeä siitä omasta seurasta ja sitten se myöskin tuota selkeästi esille, että mitä meillä on tapahtunut ja mitä asioita ikinä onkaan. Joka paikassa tuolla niin kuin Jenkkilässäkin kun mentiin, niin jokaisessa salissa oli aina viirejä. Missä ollaan kisailtu, mikä meidän sijoitus oli, varsinkin top 3, ja yleensä aina oli niin kuin näkyisällä, ja aina vuosi, ja sitä on tehty monta vuotta siellä. Niin siinä olisi meillä kyllä semmoista niin kuin opittavaa, että me jollain tavalla saataisiin selkeästi esille, mitä oikeasti hienoja asioita me on tehty, ihan niin kuin liittotasolta lähtien. Ja sitten hyvät asiat syntyy ajan yli. Eli pitää vaan jaksaa tehdä pitkästi sitä työtä, katsoa vähän kauemmaksi. Ne asiat alkaa rakentumaan sitä kautta. Ja sitten ne esikuvat. Että jos meillä on hyviä pelaajia, niin meidän pitäisi enemmän käyttää esikuvia, voimaa mitä niistä voidaan saada ja vähän niin kuin kouluttaa niitä junioreita seuraamaan niitä idoleita. Joo, ja tämä lähti ensimmäinen tarina oli Mark Dunfilta, kun mietittiin, että miten USA-lentopallo saadaan nousuun, ja siihen liittyy Tom Selleckkin, kun Marv ja kumppanit oli miettinyt, että mistä me löydetään joku, jonka kaikki tuntee, joku leffatähti, joka saataisiin niin valjastettua tähän lentopalloon. Sitten se näytti jostain arkistojen kätköstä, niin Tom Selleckin kuva jossain liiton lentopallolehdessä, ja niin kuin ajatuksena, että siitä lähti niin kuin USAssa lentopallon niin kuin kasvu eteenpäin. Ja että ne on niin kuin todella tärkeitä asioita, jos halutaan saada asioita tapahtumaan. Kyllä. Siinä oli oikeastaan semmoinen niin kuin alustus, mitä me niin kuin havaittiin ja nähtiin siellä reissun päällä. Ai niin joo, no tietenkin unohtui tämä meidän kontaktilista taas, että ketkä kaikki tässä nyt meillä näkyykin tässä nimilistassa, niin heidän kanssaan on sitten niin kuin hyvinkin, ainakin meidän mielestä niin kuin hyvät suhteet saatiin luotua, että jokaiselle aina oli Fatserin sinistä ja Lentopalloliiton viiriä ja muuta mukavaa vietävää, että siinä on niin kuin monen ihmisen kanssa ollaan saatu päästyä niin kuin tutuiksi, että mukava oli noita listaa käydä läpi. Joo, ja siis se asia, mikä tähän myös liittyy, niin se, että jos tulee esimerkiksi pelaajia, joilla alkaa kiinnostaa Jenkkilän polku, mahdollinen niin kuin havittelu yliopistoon ja näin edespäin, niin sinne ei kannata niin kuin mennä pienellä valmistautumisesta. Sinne kannattaa oikeasti selvittää. Se ympäristöt muuttuu siellä koko ajan. Mihin pelaajilla on hyvä mennä, niin kun on jonkun verran kontakteja, niin esimerkiksi Jonathan Winder sanoi, että hän on valmentanut naisissa ja miehissä, laita vaan viestiä, niin hän kaivaa niin kuin yhteystiedot ja niin kuin voi auttaa. Ja jos tulee suomalaisella lentopallolla sinne suuntaan kontakteja, niin kannattaa olla yhteydessä, niin ehdottomasti autetaan. Tai jos on esimerkiksi menossa käymään siellä ja haluaa mennä, niin mulla on muutama T-Streetin kautta siitä olevasta yhteistyöstä, niin mulla on San Diegosta ja muutamasta muusta Kalifornia-alueen seurasta, niin on yhteystiedot, jonne voi laittaa viestiä ja aivan varmasti pääsee vieraille ja katsoa reinejä ja niin edespäin. Hyvin avoimia ja ottavat vastaan. Tuli muuten tuossa heinäkuun puolessa välissä on tullut viestiä sieltä joltakin agentilta, että jos haluaa kaksoisuraa lähteä viemään eteenpäin. Okei, hyvä. Sitten oikeastaan mikä seuraavaksi, tässä nyt mikä tämä niin tiiviit huomiot
tuolta reissulta, niin nyt me ollaan myöskin sitten tämmöisiä niin kuin lajivalmennuksellisia huomioita myöskin laitettu esille, että minkälaisia tiettyjä asioita, esimerkiksi hyökkäämiseen, syöttämiseen, torjuntapuolustukseen liittyen ihan käytännön juttuja, niin niistä sitten seuraavaksi. No ehkä oikeastaan sitä lentopallon valmennuksesta yleisesti, kun siellä päästiin katselemaan, minkälaista se valmentaminen oli. Ja se henkilökohtainen palaute korostui siellä, että siellä semmoista, mikä on ainakin, no itsekin siihen niin kuin hyvin syyllistyy paljon, että semmoista koontipalautetta, no niin tulkaa reeni on loppu, miten meni, peukku ylös, peukku alas, okei ihan hyvin meni, jees lähdetään pois. Mutta sellaista ei niin kuin suuremmin siellä ehkä ollut, vaan se oli enemmän sitä henkilökohtaista palautetta, kun reenit pyöri, niin siinä ne oli aika lailla aina vieressä ja keskustelivat siitä, että no mitenkä tuo teko menee ja niin poispäin. Että se oli niin kuin paljon sellaisia pieniä hetkiä valmentaja urheilija kesken. Joo, ja siis nimenomaan se asia perusjuttu, että mistä tunnistan itsenikin, että pelaajat on siinä ja sanot palautteet, että meillä on parannettavaa tässä. Siellä on 5, joilla oli parannettavaa siinä, 5, joilla ei ollut parannettavaa. Todennäköisesti ne 5, joilla oli parannettavaa, ei hiffaa, että se oli just minä, jolla on parannettavaa, ja ne 5, joilla se oli ihan ok, niin ne ajattelee, että ai teinkö minä mukaan huonosti. Niin sitä koontipalautetta ei niinkään ollut, vaan se oli just tuote, ja siis kun oli paljon valmentajia, niin sitten valmentajat vaelteli siellä drillin. Se oli niin kuin todella tehokkaan näköistä, jossa ei tullut sitten pausseja tai kaikki jonotusajat tai vuoro-odotusajat käytettiin hyödyksi. Niin, palaute tuli käytännössä jonossa, jos oli esimerkiksi T-Streetillä 2 valmentajan voimia. No sitten se organisointiharjoittelussa siinä oikeastaan puhuttiinkin, että kuka valmentaja ikinä olikaan, niin niillä oli aika selkeä työnjako ja tehtäväjako, mitä missäkin vaiheessa tehdään. Että ne selkeästi ovat siihen niin kuin efforttia laittaneet, että siellä ei semmoisia niin kuin pallonkeräjiä ollut paljonkaan. Että sitä näkee suomalaisessa salikulttuurissa paljon, että päävalmentaja vetää reenit ja sitten apuvalmentajan pallonkeräjiä käytännössä. Ja sitten, no harjoitteiden välillä ei kulunut turhaa aikaa, että siellä se vaikka tunti esimerkiksi T-Streetillä taisi olla reeniaika, niin se käytettiin, eikö oli vähän päällä? Oli 1,5. Oli jo 1,5, mutta se oli niin kuin koko aikaa niin kuin tekemistä, ja jos käytiin juomassa, niin se oli hyvin kiinteä ja nopea se aika, mitä käytiin juomassa, ja takaisin taululle ja äkkiä sanottiin joku sana, ja sitten ne lähtikin jo tekemään, ja me oltiin silleen, että no mitä siitä, mistä ne tietää, että se on sitä kulttuuria luotu sinne, ja terminologiaa. Puheista tai palautteista jo keskusteltiinkin, ja tutuista harjoitteista myöskin, että niillä harjoituksilla oli ne omat nimet, ja mitä pelaajat ties, valmentajat ties, ja se oli aina nopeata eteenpäin lähtemistä. Tässä nyt ihan niin kuin omasta arjesta semmoinen niin kuin mukava esimerkki oli, kun kävin toukokuussa Ivalossa vetämässä reeniä, niin täällä sitten yläkoululeirityksessä on käyttänyt niin four ball passingia, tai oikeastaan kuka tahansa Rovaniemelle lentopallolla ja tietää, mikä on four ball passing harjoite, niin meni Ivaloon ja kysyi, että ketkä on tehnyt four ball passingia, puolettosti käy ylös, ja sitten sanoi, että no niin, hyvä opastakaa niitä, miten se homma pyörii, nopeasti vaan läpi käynti. Niin oli niin kuin mukava nähdä se, että miten tämmöisellä niin kuin yhdellä sanan parrella tekemisen saa paljon tehokkaammaksi. Kyllä, ja siis niin kuin tässä vielä, kun nostettiin tuossa esille se ajatus siitä, että niin kuin seurassa oli ne jutut, niin se ei välttämättä, jos me ajatellaan nyt meidän ympäristöä, että onko seurassa sama kieli. Se, että sulla on sama kieli ja miten sä niin kuin tietoisesti kehität sitä, että se on mun mielestä niin kuin se tärkein asia, että siitä tulee niin kuin tehokasta ja siellä on, me tiedetään, mitä me puhutaan. Tai pelaajat tietää, mitä valmentaja sanoo. Jos sanoo ensimmäisen kerran jonkun asian, niin kaikki ei varmasti ymmärrä sitä samalla tavalla, mutta kun niitä toistetaan, niin sitten meidän yhteinen kieli alkaa muotoutua ja sitä kautta niin kuin tekeminen yhtenäistyy. Ja se tapahtuu nopeastikin myös parhaassa tapauksessa. Sitten selkeä tavoite harjoitukselle. No esimerkiksi niin kuin mitä oli 6v6-harjoituksia, katsottiin muistaakseni UCL:ssä oli tämä. Tämä oli Long Beachillä. Long Beach, niin oli jo. Niin esimerkiksi siellä niin kuin vastaanotosta hyökkäyksiä otettiin, niin se kaikki oli niin kuin joko vasemmalta oikealta riippuen taas persoonasta, kuka siellä oli niin kuin vastaanottamassa ja hyökkäämässä, mutta se kaikki niin kuin tekeminen oli rakennettu siihen, että se ainoastaan ne tilanteet rakentuu, mitä haluttiin niin kuin harjoituksella saada niin kuin esiin. Niin sitä oli niin kuin, sitä tavoitteen asettelua oli mukava katsoa. Jos kävi katsomassa, mitkä on tavoitteet, niin se
missäkin harjoituksessa, niin se oli sitten niinku, esimerkki mistä on, niin se oli 2 tuntia 6 vastaan 6 harjoittelua, ja sen tavoite oli vain ja ainoastaan kehittää vasemman ja oikean puolen vastaanotosta. Yhtään freeballia ei lentänyt siinä pelissä. Kaikki syötöt tuli livenä tai 6 metrin viivalta. Ihan normipelisyöttöjä. Ja niitä nostettiin sitten. Niitä piti nostaa vasemmalle ja oikealle puolelle. Ja niin kuin, siinä ei ollut niin kuin tehty se ei ollut kauhean suljettu. Se oli hyvin avoin, pelattiin lentistä, mutta niin kuin, se näytti niin kuin todella toimivalta, jossa ne pelaajia, kun joukkueessa oli älytön määrä, niin sitten siellä valmentajat kävi niiden kanssa, kun oli vaihtaja, niin kävi läpi asioita siihen. Ja koko harjoituksen tavoite oli löytää uusia työkaluja tuohon. Tietenkin tässä nyt pitää semmoinen pieni huomio, että mitä me oltiin kahtumassa niitä, niin nehän on niinku parhaimpia. Tämä on, että se taso on tosi korkea siellä. Mutta joka tapauksessa niin kuin ideologia, niin se myöskin menee ihan yhtä lailla kuin mitä nuoremmaksi mennään, niin se rakentuu myöskin sinne, voi rakentua myöskin samalla tavalla. Mutta sitten se tavoiteharjoituksessa, niin painotus oli yleensä aina siinä pisteiden tekemisessä hyvin paljon. Ja ketkä oli sitten esimerkiksi puolustajia, niin ne vaan yritti estää sitä ja se oli sillä, mutta pisteiden tekeminen oli ykkösjuttu. Joitain teknisiä, niin kuin tuo viimeinen laini, niin jotain teknisiä drillejä esimerkiksi oli niin kuin ennen tätä 6v6, niin muistaakseni keskarit teki jotain pientä, mutta se oli lämpässä ennen kuin se itse 2 tunnin reeni alkoi. Jotain teknisiä asioita liikkumiseen tai vastaavaa. Mutta sitten kun me mentiin siihen, niin siihen harjoitteluun ne tavoitteet oli enemmän sitä, että mitä me halutaan tehdä, ei se, että miten me halutaan se asia tehdä. Okei, esimerkki UCLA:stä naisten reenissä. Siellä kun oltiin sitten taas ihan eri vaiheessa kautta, kun kausi on just loppunut ja aloitetaan harjoittelua, niin siellä oli sitten enemmän hinkattiin niitä taitoja, mutta sekin oli enemmän niin kuin vauhtia ja sitten siellä se oli vähän erityyppistä kuin Suomessa, mutta se oli enemmän semmoista harjoittelua, mihin mä oon tottunut näkemään Suomessa ton tason joukkoa. Lajitaidoista sen verran, mitä me ajateltiin ja huomattiin, että aina se niin kuin ensimmäinen juttu oli siellä niin kuin se, minkälainen se ongelma ja tilanne on, niin sitä niin kuin lähdettiin ratkaisemaan. Eikä vähän niin kuin puhuttiin niin kuin pelitaidoista, miten sä saat tehtyä tästä tilanteesta pisteen, tai mitä sun pitää tehdä, mikä on hyökkäämisen idea, mikä on puolustamisen idea tai vastaanoton idea, niin se oli ehkä enemmän sitä. Taas sitten se myöhäisempi vaihe siinä, kun sitä vaan toistoja oltiin saatu sinne alle, ja se peli-idea vähän niin kuin rakentui, niin sitten ruvettiin niin kuin tehostamaan sitä itse niin kuin lajitaitoa ja viilaamaan sitä niin kuin teknistä puolta siellä. Se on niin kuin selkeä ero, varsinkin siellä yläkouluikäisten kanssa, mitä käytiin näkemässä. Yksi keskustelu tähän liittyen Pepperdineissa niin kuin tästä, miten me opitaan pelitaitoa, niin se asia, että kun niiden pelaajien pitää tietää, mihin pitää syöttää. Että niiden pitää osata itse ymmärtää se asia. Ja sitten niin, kun me opitaan sen pelin dynamiikka, miten se toimii, mihin kannattaa missäkin tilanteessa soittaa, jos mä syötän tuonne tai tuonne, miten se vaikuttaa tähän. Kun me se ymmärretään, niin sitten niin alkaa kehittyä se taito. Ja sitten sitä voidaan niin kuin viilata hamaan tappiin asti. Siinäpä se tuli tuo viimeinen lause. Eka opetetaan sitä, että miten sitä lentopalloa pelataan ja hiotaan sitten myöhemmässä vaiheessa. Hyökkäämisen osalta, pisteiden tekemisen liittyen, niin selkeästi oli se, mitä sitten niin kuin korostettiin niin kuin yläkoulun puolellakin nähtiin ja kerroinkin siitä jo valmiiksi, että se on niin kuin ensimmäinen taito, mitä lähdetään niin kuin hakemaan. Et varmasti millä tavoin niin kuin esimerkiksi T-Streetin tytöt löysi sitä palloa, niin antavat ihan kohtalaisen kovasti kyytiä, että ne varmasti ei sille niin 7-8-vuotiaana ole muutakin tehnyt kuin pelkästään hihaa ja sormilyöntiä esimerkiksi. Että kyllä on niin kuin heitetty tavaroita ja niin poispäin. Tasoltaan T-Street oli, mä kysyin Essiltä, kun Essi tietää sen ikäluokan suomalaiset pelaajat, niin suurin piirtein sen tasoinen, kun olisi pistetty Suomen niin kuin top 10, siis Suomen sen ikäisten maajoukkue sinne, niin suurin piirtein saman tasoisia, ei kummempi. Ehkä yksi pelaaja oli
ylitse muiden siellä, mutta niin kuin hyvin samanlainen kuin täälläkin, ton niin kuin 15V. Sitten se, että enemmän ongelmanratkaisua näkökulmasta lähdettiin hakemaan sitä tekemistä kuin sitä niin kuin teknistä asiaa, että no miten sä laitat sun pikkurillin tai miten kyynärpää pitää olla esimerkiksi, jos sä haluat hyökätä rajaan. Vaan enemmän se niin kuin haettiin se vaan, että se ongelma on tämä, tilanne on tämä, yritä ratkaista se jollain tavalla ja tehokkaasti. Sitä ei niin kuin hiottu sillä mitään liikkeitä niinkään paljon, esimerkiksi tiisteriitissä. Ei, ja siis se, niin kuin, se ajatus, että ei niitä, niin kuin se oli enemmän, että ei niitä tarvi. Et sitten jossain vaiheessa ehkä, mutta sitten se asia, että ne periaatteet totta kai, mitkä on niin kuin tärkeitä asioita, että niitä pisteitä tulee, niin käsitehostus oli varmaan se yleisin ja ensimmäinen asia, minkä kaikki nosti esille. Iskulyöntiaskeleet, toinen, hyökkäämiseen liittyen. Kyllä. Joo, oli aika selkeä, että no, eikä käsitehostus toimii niin oikeasti, että jos me halutaan hyvää hyökkäysrytmi aikaiseksi, ja jokainen kyllä osasi 4 askeleen hyökkäysvauhtia. Siitä ei ollut kyllä ongelma. Sitten oikeastaan semmoinen hyökkääminen, että yksi mikä ei ole itselläkään tullut mieleen, niin tämmöinen kevyt lasten semmoinen surffilauta, mikä on tämän mittainen, niin toimii ihan mahdottoman hyvänä torjuntaseinä. Siitä oli hyvä ottaa sellaisia hämytorjuntoja ja muita vaimennuksia. Ne oli ihan näppärä systeemi. Syöttävä vastaanoton puolelta, niin oikeastaan koko ajan siellä tykittivät niin kuin pelisyöttöä. Sitä annettiin vaan, pallolle annettiin kättä. Se varmaan on aluksi ollut ihan hirveän näköistä, mutta kyllä se sieltä kun sitä vaan tekee, niin se alkaa myöskin paranemaan. Mutta siinä myöskin oli sellainen työkalulöyve, nähtiin sitten Juusiellekin esimerkiksi käytti sitä, että no se paikka ja etäisyys tietenkin vaihteli. Että no, jos ei vaikka esimerkiksi osata niin hyvin tai syöttää vaikka hypäriä, niin otetaan vaikka se 2-3 metriä vaikka lähemmäksi ja lähdetään siitä vetämään sitten niin kuin hypäriä. Siellä on kumminkin se vastaanottaja paikan päällä. Että sun ei tarvitse lyödä niin kovaa, varmuus nousee siinä, mutta se kumminkin se aika, mitä se pallo menee sinne vastaanottajalle, niin se on joka tapauksessa hyvin lyhyt. Niin siinä on pakkokin alkaa olemaan hyvä vastaanottaja, että se pallo saadaan ylös. Kyllä. Nuorissa, joilla ei ole taitoa tai voimaa voittaa vielä verkkoon, niin voi käyttää sitä, mutta sitä voi käyttää myös niillä, joilla on, niin vastaanotolle vaihtelua, vastaanotolle erilaisia hankalia palloja, jos se tulee hieman lähempää. Ja sitten se asia, että tämä oli niin kuin hyvin yleistä, missä käytettiin esimerkkinä se Jussi, eikö Long Beachin 6v6 2 tuntia, niin siinä tuli koko ajan niitä syöttejä. Mä en muista mikä oli jako siinä, että tuli niin kuin normaali syöttö, tuliko välissä se reeni meni niin, että tuli virheen jälkeen 6 metristä syöttö tai jotain, tuliko S jälkeen. Mä en muista sitä logiikkaa, mutta siinä harjoituksessa oli niin kuin erilaisia syöttöjä. Et ei vaan sitä pelisyöttöä takarajalta, sitä mitä sä aina syötät. Hyvin erilaisia. Se oli ihan miehekkään näköistä, kun moni Nikolovi veti 6 metristä hypäri. Vastaanottajat otti palloa ylös. Ja toimi aivan hyvin. Siinä oli vähän vähemmän aikaa sitten, kun otettiin muutama metri pois. Normisyöttö tuntuu silloin vähän helpommin. Ja sitten tuo etäisyyden vaihtaminen esimerkkinä Juusielleen syöttö vastaanottoreeni oli sellainen, että leijat oli omalla puolellaan, hypärit omissa ryhmissään. Ne vaihtoi puolia ja ne vaihtoi sitä, että syöttääkö ne takarajan takaa vai 6 metristä. Ja mä en muista, oliko se niin kuin 4 kierrosta, että kaikille tuli kaikki paikat. Mutta se oli niin kuin, se kentän sisältä syöttäminen oli hyvin yleistä siellä. Ja ketkä sitten taas treenasivat vastaanottamista, niin siellä yksin tai 2 aina vuorotellen tai mitenkä niitä pelaajia nyt siinä olikaan, mutta siinäkin selkeästi oli sitten aina valmentajan kanssa keskustelua, että mikä se tavoite on sillä tekemisellä. Sitä oli niin kuin ihaltava katto. En tiedä hakiko ne repsejä, mutta se perustoistojen hakeminen, että me syötetään sellaista me syötetään syöttöä, joka on helppo, että me saadaan onnistumisia. Mikä meillä täällä Suomessa, mä tiedän monia pelaajia, joita on valmentanutkin, joka tarvii sen, että tulee se hyvä tuntuma, että tarvii niitä onnistumisia, ehkä vähän helpompaa syöttöä saa niin kuin homman käyntiin. Niin tuolla ne ei tarvinnut, tai sitten ne on ottanut niitä jo niin paljon, että ne ei enää tarvitse niitä. Se oli niin kuin tosi silmäänpistävää, että syötetään ja vastaanotetaan. Yritetään saada pallo vaikka tuohon kohtaan nousee. Torjuntapuolustus.
No varmasti siellä taas sitä niin tekniikkaa, mitenkä ristiaskeleet toimii ja niin poispäin on käyty lävitse, mutta sitten kun tuollakin tasolle mentiin, niin ei siellä niin pohdittu ja mietitty, miten ne jalat menee, vaan se oli aina sitä ongelmatilanteen ratkaisua esimerkiksi torjunnassa. Kun siellä oltiin, niin sitten jos valmentaja oli esimerkiksi vaikka boksin päältä hyökkäämässä, niin sillä oli aina tavoite jollain tavalla vetää sitä palloa käsistä kelloon tai jotenkin jujulla saa sen menemään ihan vierestä. Ja torjujan tehtävä oli vaan saa torjuttua se pallo millä tavoin tahansa. Tässä semmoinen ajatus siitä, että mihin lentopallo on menossa, niin torjunnassa ne perus X3 tai jotkut tietyt askeleet niin alkaa olemaan jo vähän vaikeita toteuttaa. Tulee paljon erilaisia torjuntaskeleita, koska pelin vauhti kasvaa ja palloa donkkaillaan eri tavoilla. Niin sitten esimerkkinä toi, mitä Markus käytti tuossa, että coach ja libero löi palloa boksilta ja sitä torjuttiin. Niin se oli niin kuin kisa boksilta lyöjän piti kusettaa sitä, että lyödä se pallo sen torjujan käsistä pois. Ja sitten se torjuja tuli siihen jotenkin, mutta aina kun se voitti, niin se voitti sen kisaa ja sitten sitä vaan niin kuin kokeiltiin ja sen kyllä huomasi, kun ne epäonnistuneet torjujat, niin sitten se oli että eikö uudestaan, että niin kuin se ei onnistu. Ja sen jälkeen, kun ne sai voitettua sen, niin ne peippasi ja ne teki kaiken maailman erilaisia kikkoja siihen. Mutta siinä harjoiteltiin torjuntaa laitatorjujalle, miten sä osaat pelata sitä palloa, että sä et häviä niitä tilanteita. Ja sitten taas Suomessa se asia, että mä oon nähnyt tosi paljon samanlaisen harjoituksen, jossa meidän tavoitteena on X3. Ja sitten me lyödään sitä ja yritetään löytää ajoitus, että me saataisiin onnistuneita torjuntoja ja sitten saadaan sitä toistoa. Okei, sillekin vaiheelle taidon oppimisessa ihan varmasti on aikansa ja paikkansa. Mutta sitten se asia, että missä vaiheessa me mennään siihen, että meillä tulee taitavia torjujia ja onko toi hyvä tapa, en minä tiedä, mä en ole koskaan sitä itse kokeillut. Mutta he teki sitä ja he uskoivat, että se toimii. Sitten me mentiin olikohan mikä, Long Beachissä oli heti eka, joo. Long Beachiin mentiin ja siellä oli sitten pallokoreja ja sitten muistatte niitä, milloinkaan esimerkiksi minä ollut äppänä niitä pehmopalloja, mitä on niinku revitty sitä töhnää irti sieltä sitä vaahtomuovia. Niin niitä oli siellä aikamoinen kasa. Sitten me oltiin vähän, että no mikä se ihme tuo homman nimi on. Ja kysyttiin, että miksi teillä on pehmopalloja täällä. Totesivat vaan, että täydellinen pallo niin kuin torjuntaharjoittelu. Saa lyödä niin kova kuin lähtee ja eikä tule mitään sormivammoja läheskään niin. No ei sitten varmaan sano, että niitä on todella minimaalinen määrä. Täällä on vähän eri, kun vetää Mikasella täysiä käsille, niin siinä kun vähän osuu huonosti sormi, niin se yleensä on vähän vahinko. Niin se oli sellainen niin kuin yleisesti käytössä oleva pehmopallolla torjuntaa täysin. Ja tämäkin asia, niin kun ajatellaan sitä, että miten me luodaan painetta. Esimerkiksi syöttö vastaanotossa puhuttiin sitä, että syötetään lähempää, että me luodaan sille vastaanottajalle vähemmän aikaa tehdä se sama asia. Niin tässä kyseisessä harjoituksessa, kun se passi lensi, niin sen ei tarvinnut odottaa sitä passia, vaan se pystyi lyömään sen ja luomaan sille keskarille, kun ne luki sitä tilannetta. Niin se pystyi laittamaan vähän niin kuin lisäpainetta siihen, kun heitti vaan pallon nopeasti ja keskari yritti tulla ja saada sen passin kiinni. Passi määritti suunnan ja sitten sieltä boksilta lyö ja tempon ja sitä kautta niin kuin saatiin siihen sitä, että miten meidän pitää niin kuin liikkua ihan perkeleen nopeasti, että me päästään ne nopeimmat passit kiinni. Niin tuo viimeinen. Niin tuo viimeinen. Joo, siellä oli sitten vaan pallon kiinniottajat, kuka otti sen passin, joka heitettiin normipallon on kiinni se ja vielä takaisin. Tosi nätin näköistä toimintaa. Siinäpä oli torjuntapuolustuksia. Niin, niin kuin yleisesti ottaen tämä torjuntapuolustus vastaanotto esimerkiksi niin kuin se asia, että lentopallohan on suhtkoht helppo peli, jos meillä olisi ihan hyvin aikaa, mutta kun vastustaja pelaa piruviikan vähän liian nopeasti, niin ei kerkeä tehdä niitä kaikkia kikkoja, mitä mulla olisi takataskussa. Että se aika on tosi tärkeä. Niin miten siinä harjoittelussa, sitten kun tulee se hetki, junnuissa ei tarvitse, koska niillä ei ole riittävästi aikaa tehdä sitä vielä. Mutta sitten kun ne pääsee sen pelin käyntiin, niin sitten tulee vanhemmilla junnuilla se asia, että miten me aletaan luomaan sinne asioita, että me pystytään harjoittelussa pistämään ne tilanteisiin, jossa niillä on vähemmän aikaa tehdä niitä asioita, ja niiden pitäisi pystyä niihin samoihin juttuihin. Kyllä. Ihan vielä torjuntaharjoittelussa äppien pallot toimii ihan hyvin yläkoululeiriläisten kanssa. Torjuntaharjoittelu. Ja näppärät ja mieluiset. Se on viimeinen torjuntapuolustus. Se oli viimeinen. Päätintä. Niin oli, kyllä. Onko nyt olemme puhuneet? Markus, aika kova, veettiin tuntiin. Jep. Ihan ennätys.
Tämä taisi olla 4. kerta, kun nyt ollaan vedetty tämä kaikkinensa. Sitten kysymyksiä. Tehdäänkö sillä viisi, että mitä kysymyksiä tulee tietenkin tässä paikan päällä, niin kättä vaan ylös, ja jos siellä linjojen päässä tulee kysymyksiä, niin nostatteko käen ylös, niin minä sitten täältä jakelen teille vuoroja. Jos nyt jotakin kysymyksiä tulee, niin kysykää rohkeasti vain. Tulee vielä, Hanska. Tuleeko teille, ketkä on ollut läsnä? Tässä tuleeko teille? Jos mä tuosta esityksestä, niin tuolla luki, että pelaaminen alkaa usein myöhemmin, esimerkiksi 15-vuotiaana, niin mitä se tarkoittaa, että siis lentopallon pelaaminen alkaa 15-vuotiaana vai erikoistutaan pelkästään lentopalloiluun vai erikoistutaan tiettyyn pelipaikkaan? Joo, hyvä, tosi hyvä kysymys. Siellä systeemi on vähän erilainen, koulusysteemi, että siellä niin kuin keskitytään esimerkiksi niin kuin lajeihin ja harjoitellaan niitä lajeja. Ja sitä kautta niin kuin hyvin monet harrasti monta eri lajia. Ja Jussi Urbanissa yhden pelaajan kanssa keskustelin siinä, että no kuinka monta vuotta sä oot niin kuin lentopalloa harrastanut, niin se sanoi, että 4. Oli 20 kaveri. Sitten että mitä on aloittanut, että milloin se on ensimmäisen kerran pelannut lentopalloa, niin vaikea sanoa. Ja sitten kun se tavallaan se ympäristö on sellainen, että se on, koulu on vähän erilainen ja näin edespäin, niin se voi olla, että no ne on oikeasti aloittanut sen ensikosketukset lajiin on aikaisemmin, paljonkin aikaisemmin. Ja veikkaan, että monella onkin erilaisissa tapahtumissa tai tämmöisissä lyhyemmissä programmeissa tai mitä siellä ikinä onkaan. Mutta ehkä mä ajattelisin sitä asiaa vielä. Mä ajattelin sitä enemmän niin kuin oikeasti erikoistumista. Mä aloitin lentopallon. Kyllä. Onhan nehän niin kuin... Mutta pelillisesti, mitä hänen valmentaja sanoi, niin oli melkoinen raakille, kun aloin. Niin kuin tuli. Mutta yleinen hyvä liikunnallinen pohja. Tähän sama asia oli eri vielä, että mitä tarkoitetaan nuorilla, kun puhutaan hauskuudesta. Puhutaan, että nuorilla se keskittyy hauskuuteen, niin mitä se tarkoittaa niin yleisesti? Se 12-vuotiaita vai 13-16-vuotiaita vai alle 20-vuotiaita minun näkökulmasta kaikkialle 35-vuotiaita. Yes. No siis mä ymmärsin sen, että niin siis, jos puhutaan hauskuudesta, niin siis se homma pitää olla hauskaa niin ihan kaiken ikäisillä. Mutta sitten se asia, että miten, miten se lapsesta, kun se ensimmäisen kerran tulee sinne, niin miten siis se on se kaiken ydin, että se tekeminen on hauskaa. On hyvä, tai tämä esimerkki, siellä oli, käytiin Pepperdineissa, siellä oli pelipäivänä semmoinen tapahtuma, jossa Malibun lapset pääsi kokeilemaan lentistä. Ja sinne tuli 7-vuotiaasta 13-vuotiaaseen, ja osa oli ensimmäistä kertaa kokeilemassa lentistä. Ja ne oli pihalla pelaamassa Malibun rannalla, Peri oli sillä taustalla. Ja mitä siinä harjoituksessa sen tunnin aikana tehtiin, niin siinä pelattiin vaan lentistä. Paitsi ihan loppuun oli pieni syöttö vastaanotto, jossa yritettiin saada pallo, voittaa verkko, että syöttää palloverkon yli. Mutta se ensimmäiset ehkä 40 minuuttia oli pelaamista, niin siinä pelasi koppipalloa, 1 valmentaja ja 2 semmoista ehkä 7-vuotiaista, niin se, tai valmentaja, en muista oliko valmentaja vai pelaaja Pepperdineista, niin se oli niiden kanssa 2 lapsen kanssa kentällä, ja ne pelasi lentopalloa ilman mitään sääntöjä, että aletaan pelaa lentistä. Niin se valmentaja otti pallon kiinni, kun se tuli verkon yli, se kääntyi sille toiselle lapselle ja heitti sen pallon sille, sanoi, että heitä takaisin. Sitten se heitti takaisin, sitten se kääntyi toiselle lapselle, heitti sen pallon sille, pyysi pallon takaisin, sen jälkeen otti sen pallon kiinni, otti kopin ja heitti hihalle yli, ja sen jälkeen se pisti tanssit pystyyn niiden 2 lapsen kanssa, että me saatiin 3 kosketuksella yli. Ja ne pelasi lentistä. Ja sitten se oli vaan, ei mietitä sen kummemmin kuin se, että meillä tulee lapset, aletaan pelaa lentistä. Ja sitten se asia, että miten se oli Pepperdinein staffi piti puheen pelaajille, että se pitää jäädä niille lapsille mieleen, että teidän pitää olla siellä oikeasti läsnä ja teidän pitää olla niiden lasten kanssa siellä. Ja siis se toimi tosi hienosti. Niillä lapsilla oli hauska. Se oli muutama poika, jotka oli pelannut paljon enemmän lentistä, niin ne löi pystymetriä siellä. Mutta sitten, että kun lapsista ja nuorista puhutte, niin ehkä mitenkä itse sitä ajattelisi, niin noita yläkouluikäiset, toisen asteen ikäiset, ketä siellä oli, ja myöskin niitä sitten alakouluikäiset, ketä siellä oli.
Ja ainakin itse ajattelin, että ne oli niitä nuoria, joiden kanssa me oltiin tekemisissä. No joo, kyllä. Ei ole vielä kättä, ei ole noussut, anna tulla vaan. Mä tuosta, kuten alussa puhuitte siitä, että niin kuitenkin puhutaan, että paljon toistoja. Sitten tavallaan nuo harjoitteet ja 6 vastaan 6 ja syöttö täysillä ja muuta, niin oletteko samaa mieltä, mitä ajatuksia tästä kuitenkin, että toista ideologia, niin tuolla on eri asia kuin mahdollisimman paljon pallokosketuksia. Ihan totta se, että harjoitteet ei ole harjoitushan voi olla aina parempi, että tulee enemmän toistoja. Ja onko se mahdollisimman paljon pallokosketuksia se tavoite, niin se ei ole ehkä se, vaan ennemminkin se, että se mitä me 6 vastaan, kun meidän tarvii nyt tällä joukkueella valmennus päättää, että me tehdään nyt tätä 6v6 nyt 2 tuntia ja tässä on nämä tavoitteet, niin tavallaan siinä ne pointit oli ehkä siihen, että miten se on organisoitu. Että siihen organisoitumiseen ei mene niin kuin aikaa, että me ollaan pitkät juomatauot tai selitellään tai tulee niin kuin pitkiä taukoja siihen harjoitteluun, vaan sitä kautta niin kuin tehokkuus ehkä. Mutta siis Toistajan tilanteesta. Niin siis toistajan tilanteesta. Totta kai niin kuin jokainen harjoitus olisi varmasti voinut olla miettiä, että jaettuna pienempi osi ehkä niin olisi saanut enemmän, mutta se on aina sitten sellaista niin kuin tietyllä tavalla asian viilaamista. Siihen, mitä sitten, no mikä taas vähän niin kuin nousi esille, tai niin kuin itsellä sitten niin kuin kalskahti korvan. Tiistiriitissä keskusteltiin valmentajien kanssa, ja me kysyttiin, että mitä lapsille ja nuorille te niin kuin toisitte. Että käytättekö te esimerkiksi pienpelejä? Niin Tiistiriitillä sanoi, että ei. Että siellä se on sitä ison kentän pelaamista enemmän. Sitten kun me taas juteltiin näiden yliopistovalmentajien kanssa, niin vaan ne sitä, että niitä pelitilanteita pienpelien kautta mahdollisimman paljon. Että se lapsille ja nuorille. Niin, kyllä. Ja tämä tuli mieleen niin kuin vielä tuohon lisäksi, että mikä itsellä tuli sitä mieleen, kun Tiistritillä näin sanottiin, niin siellä se raha puhuu. Että jos et tee tulosta ja sinä et ole siellä top 10, niin todennäköisesti sulle ei tule, vaan ne menee siihen viereiseen, jossa on vähän parempi. Että sit kun se alkaa olemaan, että meidän pitää niin kuin myös menestyä, niin totta kai se vaikuttaa siihen harjoitteluun. Ja onko se sitten hyvä asia, niin siitä ollaan huolissaan. Tuossa on paljon samaa, niin kuin varmaan teille molemmille tuttu tuo TGF niin ideologia, niin tuossa on hirveän paljon samaa Teaching Games for Others ideologian kanssa. Ja oli helppo niin kuin havainnolla sen olevan sillä niin periaatteen, mutta kun puhutaan, että niin mitä mieltä, näkyykö siellä se tavallaan tuossa, että kun on ensin pelaamisen tavoitteet, kun hyvä tekninen osaaminen mukaan lukien niin kuin liikkumisen oikeat askeleet ja oikea liikkumisen niin kuin hallintataito liikkumisessa, niin siellä pelaaja riittää niin kuin hukattavia asti, eli vähän niin kuin vanha venäläinen mentaliteetti siinä, että jos on niin kuin sen huonon tekniikan kautta tulee loukkaantumisia ja sitten tulee dropouttia, niin siellä kyllä on sitten niin kuin lisää pelaajia tuossa tilalla. Niin, siis voidaanhan me suhteuttaa tähän niin kuin Suomen maahan. Se mikä kuva näytettiin siinä alussa, se alue siinä, niin se on niin siinä oli yli 40 miljoonaa ihmistä. Ja Suomessa on se vähän paljon 5 miljoonaa. Ja et siellä on sitä massaa, se on aivan tolkuton ja varmasti kyllä. Ja sitten se asia, että me oltiin yliopistossa niiden kanssa, jotka on päässyt esimerkiksi pojissa sinne. Kun katsotaan sitä, niin joukkueet oli sitä, että 1-2 aivan poikkeusyksilöä fyysisesti, esimerkiksi miehissä Jysiälässä, jotka menee suoraan miesten maajoukkueryhmään. Sitten tulee se loppuporukka, joka oli sitten tasapallo, jotka oli ihan hyviä. Mutta sitten että ei me tiedetä yhtään, mitä siellä toisaalla on ja kuinka paljon siellä, että kannatteeko näitä asioita, että onko nämä hyviä asioita, onko ne hyviä, ne jotka siellä D1 pelaa, niin onko ne hyviä näiden metodien tai valmennusjuttujen kanssa? Ei. Me ei tuohon tiedetä vastausta ja todennäköisesti hukataan ihan helkatisti. Ja kun meillä taas se mindsetti pitää olla ihan toisenlainen, niin sitä kautta niin kuin ehkä juurikin nämä asiat niin kuin ajatuksina siihen, että miten mä voin parantaa omaa ympäristöä, mutta eihän me voida lähteä niin kuin muuttamaan sitä asiaa, koska meillä ei todellakaan, meillä tulee niin kuin
vähän eri mallia sitä pelaajamassaa. Ainakin vähän kuin johdantoa siihen tärkeimpään kysymykseen. Mikä teillä tulee niin kuin mieleen, että mitkä muista asioista olisi niin kuin skaalattavissa Suomeen ja mitkä ei ole skaalattavissa, kun ei ole 22 000 € kausimaksua ja olosuhteetkin on vähän erilaiset, niin pitää tulla mieleen, että mitkä on sellaisia helpoimmin skaalattavissa tänne. Ei ole niin ehkä niin rahaan liittyvää tai siihen, että on yksilöstä valmentajaa paikalla. Kyllä mun mielestä niin kuin helpommin skaalattavissa on niin kuin, tavallaan, jos me ajatellaan valmentajien kouluttautumista, niin se asia, että miten siellä jokaisen valmentajan, joka haluaa mennä eteenpäin uralle ja haluaa, että saa rahan siitä, niin sen täytyy mennä opiskelemaan, mennä katsomaan toisen salille reenejä tai maksaa koulutuksiin maksuja ja yrittää niin kuin, tulla paremmaksi, koska jos ei tee sitä, niin joku muu sen tekee kuitenkin. Se on niin kuin, se valmentajan osaaminen. Siihen, niin kuin, jos tässä on esimerkiksi ajatuksia siitä, että missä voisi itse sit niin kuin helposti, niin tulee mieleen niin kuin se johtajuus, se, että miten me voidaan, se liittyy tähän osaamiseen, mutta sitten se asia, että miten me voidaan lopettaa selittely. Niin kuin mulla tuli mieleen siinä David Kniffinin kanssa keskustelussa, miten me voidaan lopettaa niin kuin selittely siitä, että meillä ei ole resursseja. Kun me voidaan keskittyä siihen, mitä meillä on, ja miten me tehdään näillä, mitä meillä on, mahdollisimman hyviä juttuja, ja ollaan ylpeitä siitä, että me ollaan saatu näillä palasilla nämä jutut aikaan. Nyt mä oon näyttänyt esimerkkejä kysymystä. Varmaan hyvä. Ei, mutta oli hyvin. Hyvä. Linjoilla. Onko linjoilla? Täällä ei vielä kenelläkään ole kättä ylhäällä. Onko teillä kädet siellä taskussa? Tuleeko kysymyksiä? Mieleen. Jos ei tule kysymyksiä, niin tuleeko kommentteja? Se. Saa kommentoida. Yes. Yleinen koontipalaute. Tuleeko linjoilta mitään kommentteja? Tuli yksi. Lähti pois. Eli yksi lähti pois ja Jari antoi peukun. Niin siinä oli palaute tästä. Kyllä. Jos ei tule mitään, niin ei me täällä istuskella yhtään pitempään. Kiitetään suuresti, ketkä oli linjojen päässä ja sitten ketkä on täällä läsnä, niin kiitos erittäin paljon teidän ajasta. Minä nyt laitan tuon tallennuksen poikkeen ja mä laittelen sitten linkkiä tonne some-ihmeellisen maailmaan sitten kun saadaan hommat vaan eteenpäin. Kiitos ja ei kun vaan hyvää alkavaa kautta kaikille. Kiitos, kiitos. Kiitos. Selitetään päävalmentajan johtaja se